Ja se, mitä minä haluan sanoa, on se, että me emme pelkää piraatteja. Me pelkäämme sitä, että kansainvälistä suuryrityksistä tehdään internetin portinvartijoita ja että meistä kaikista tehdään rikollisia. Ja minä pelkään sitä, että internet, joka on tuonut aivan uudenlaisen yhteisöllisyyden, suljetaan, koska pelätään sen vaikuttavan normaaleihin valtasuhteisiin. Ja tämä on asia, mitä minä en aio sallia. Joten meidän pitää torjua ACTA ja meidän pitää torjua jokainen yritys, joka tulee sen jälkeen. Ja ennen kaikkea meidän pitää tarjota uusi, parempi tulevaisuuden näkymä sille, että nettiä rajoitetaan, ihmisten sananvapautta rajoitetaan. Meidän tulee uskoa kanssaihmisiin ja meidän pitää rakentaa uusi yhteisöllisyys.